One Final lintu, niin yksi hauska keväällä aikaisin tulee Suomeen semmoinen lintu kuin köyhtöhyyttä. Te voitte yllättää kaikki bussimatkailijat ja junamatkailijat, jotka katsotte sieltä junan ikkunasta ja sanotte, että tuolla lentää köyhtöhyyttä. Sen tuntee sen lentotavan perusteella, että silloin soidin aika, niin se tekee semmoista soidin lentoa. Ja se on tämmöinen taitolentäjä, joka tekee kaikenlaisia himmelmanneja ja lentotemppuja, niin kuin lentonäytöllä konsanaa. Ja se on kuin humalassa, kun siinä retkuttaa ja lemputtaa siellä taivaalla, välillä selällä ja välillä mahalla ja välillä kylällä ja milloin mitenkin. Ja nyt me ollaan kaikki töyhtöhyyppiä. No nyt siivet on semmoiset veltot retkut ja sitten mennään ihan mitään kummallisimpia temppuja. Välillä on kasvot ylöspäin ja alaspäin ja yljellään ja sivuilla ja taas on vaihan nurin päin ja näin se. Tällä tavalla se lentää. Te näette, kun joku lintu menee siellä ja heittelehtii siellä. Niin voitte sanoa kaikille, että katoppas, tuolla menee töyhtö. Senhän tuntee siitä ulkonäöstä, että se on joku tämän kokoinen. Se on kauniin metallivärisen selkä, metallivihreä selkä ja vaalea vatsa. Ja totta kai sen päällä ollaan se töyhtö. Joka on kauhean hyvin.